No mitä se sanoo? Mitä tapahtuu? Kuin kuvittelin. Nyt minulla on sekä minikonit että panttivangit täydellistä. Optimus, sir. Megatron! Kelpo kourallinen, eikö vain? Ei käy! Te automatit astutte suoraan ansaamme. Muuntaudu! No niin! Siinä meni yksi, kolme vielä. Pysykää siellä, tai murskaan pikkuystävänne. Megatron, vapauta lapset! Tämä ei koske heitä! Ja minä, kun ajattelin pitää ne lemmikkeen. Ei käy. Malttia, Red Alert! Selvä. Jos päästät lapset, annamme teille kaikki minikonit. No nyt puhut asiaa, jos tuo on ehdotus niin suostuu. Ei, älkää antako niille minikoneja! Älä kuuntele, Optimus! Silloin niistä tulisi liian vahvoja! Olen pahoillani, mutta en voi sallia teitä vahingoitettavan. Ei, olkaa paiti kurja! Red Alert! Hotshot! Antakaa minikoneja heti Megatronille! Se on käsky! Kyllä, Optimus. Mikä vääryys! Voi ei, kaverit! Meidän on pakko tehdä jotain! Hei, Laserbeak! Lähettäkää minikonit tänne! Olen pahoillani, ystävät. Menkää. Me pidimme oman osuutemme sopimuksesta. Päästä lapset vapaaksi, Megatron! Voi ei, enpä usko. Mitä? Huijasit meitä! Saatan tarvita näitä ihmisiä myöhempään kaupantekoon. Tämä opettaa rikkovan lupauksensa senkin rotta. Pian, navatkaa hänet, navatkaa! Teette kuten sanon, tai lapsi saa kärsiä. Anna nyt loput minikonit tänne. Mun on nyt tehtävä jotain. Senkin valehtelija! Rikoit sun lupauksen päästä mun kaveri irti ja heti! Mitä? Tuo kakara! Tee selvää siitä! Älä satuta mun kavereita! Juokse pois, Fred! Häivy sieltä nyt! Muistat sä muut, miksei oltais kavereita? Mitä? Mitä sinä teet?
Suomi yhdistyy! Sinun tekemääsi suunnitelmaan. Armahda minut, Megatron! Tästä keskustellaan tukikohdassa.